Kiitos puheenjohtaja. Ja musta saatiin, oli hyvä saada virkamiesten näkökulmaa myös tähän asiaan. Ja oli kattavat ja selkeät vastaukset. Ja tuntuu, että tästä, niin kuin mä siihen kysymykseenkin laitoin, niin tästä aiheesta liikkuu tuolla kylillä aika paljon erilaista tietoa eri ihmisillä. Ja ainakin valtuutettuna olin aiheesta aika pihalla. Ja tuntuu, että monet Odensillan käyttäjät oli aika pihalla. Ja varmaan yksi tärkeä asia olisi se, että saataisiin kaikille sama tilannekuva tästä aiheesta ja järjestettäisiin sellainen tapaaminen, missä olisi kaikki keskeiset viranhaltijat, kaikki keskeiset Odensillan henkilöt saman pöydän ääressä, saataisiin sama tilannekuva kaikille ihmisille. Et sen tiedon mukaan, mitä itse sain, kun lähdin asiaa selvittää, niin tämmöistä tapaamista ei ollut ainakaan viime viikolla vielä järjestetty ja se olisi tärkeää, että kaikki olisi sen saman alkuperäistiedon äärellä. Mutta sitten mitä tulee tähän peruskorjausasiaan, niin mä jotenkin vähän ihmettelen sitä, että onko tämä peruskorjaustarve tullut nyt, syntyykö se jotenkin tästä tulipalosta, tämä miljoonien peruskorjaustarve, koska jos tämä miljoonien peruskorjaustarve on niinku välttämätöntä sille, että se rakennus pitkäaikaas käytetään, niin minkä takia sitä ei ole niinku aikaisemmin suunniteltu tai otettu huomioon, jos ajatuksena kuitenkin on ollut se, että toiminta Odensillassa jatkuu toistaiseksi. Ja Vai johtuuko se jotenkin tästä tulipalosta, niin se jäi ainakin itselleni vielä epäselväksi. Ja sitten toinen asia, mihin mä kiinnitin huomiota, on se, että puhut, en muista kuka mainitsi, mutta joku mainitsi tämän markkinahinnan, jos ollaan yksityisessä tilassa. Ja markkinahintahan on ihan mahdoton maksaa vapaaehtoispohjalta toimiville yhdistyksille, että siellä on erilaisia eläkeläiskerhoja, joilla ei ole mitään rahaa. Sitten siellä on muita yhdistyksiä. Itsekin toimin Odensillassa toimivissa yhdistyksissä. Että siellä on ihan kaikenikäisiä hyvinkääläisiä ja heille ei ole mitään edellytyksiä maksaa markkinaehtoista vuokraa. Ja kyllä ainakin itse ajattelen niin, että pitää katsoa, että miltä tämä näyttää kuntalaisilla silmin. Ja jos niille yhdistyksille laitetaan sellaiset ehdot, että heidän toiminnasta tulee mahdotonta, niin silloin se on käytännössä tarkoittaa sen toiminnan alasajamista, vaikka me teoriassa annettaisiin heille mahdollisuus maksaa joku markkinaehtoinen hinta, mikä ei ole näille yhdistyksille ikinä mahdollinen. Ja musta se on niinku hienoa, että virkamiehet arvostaa toimintaa ja kaupunki arvostaa toimintaa ja valtuutetut arvostaa toimintaa ja onnistuminen syntyy tahtotilasta. Ja tahtotila syntyy viime kädessä politiikasta. Ja niin kuin minua huolestuttaa se, että kun me ei voida luvata mitään, tarkoittaako se sitä, että sitten me ajetaan alas Odensillan toiminta, koska siihen ei löydetä mitään ratkaisua. Ja jos jouduttaisiin sellaiseen tilanteeseen, missä Odensilta jouduttaisiin ajamaan alas, niin ainakin itse ajattelen, että se pitäisi poliittisesti sitten jossain päättää, jossain lautakunnassa, jossain kaupunginhallituksessa, valtuustossa, että tapahtuuko näin vai ei, vai annetaanko me politiikassa yhdessä se signaali, se tahtotila, se onnistuminen, että tavalla tai toisella niin tämä tuhansien hyvinkääläisten arkeen jatkuva vaikuttava toiminta, niin se jatkuu. Ja virkamiehet voi luottaa siihen, että heillä on kaikki meidän poliittisen päätöksenteon tuki heidän onnistumiseen, ja että me yhdessä Hyvinkäällä ollaan tässä kaupunkistrategian ytimessä, ja yhdessä varmistetaan se, että tämä tärkeä toiminta jatkuu. Kiitoksia.